Nyt meillä on tässä näin Canonin puolesta Markus Henriksson kertomassa, minkä takia he on täällä talvipäivillä ja sitten tästä Canonin uutuudesta, mikä saadaan tai on tällä hetkellä ennakkotilauksessa vasta, niin se on meillä tässä. Mutta niin minkä takia te olette täällä? No, mehän ollaan Canonia luonnonkuvaajien pitkäaikainen yhteistyökumppani ja iso osa luonnonkuvaajista myös käyttää Canonia kamerana ja etenkin teleobjektiiveja 500mm ja 200-400 ja 300mm. Meillä oli pienmuotoinen kuvakisa tässä, niin katoin tiedostoista sitten, että kyllä siellä iso osa edelleen Canonilla kuvaa myös. Joo. Sanotaan, että Canon on ollut dominoiva varmaan yhdessä vaiheessa ainakin. Kyllä. En osaa sanoa tämän päivän tilanteessa, mutta aikaisemmin ainakin niin se oli suurin merkki varmasti. Ja sitten toisena oli Nikon, että ne oli oikeastaan ne kaksi merkkiä. Just näin. Että se on varmaan, niin kuin sanoit, niin teillä on pitkä yhteistyö luonnonkuvaajien kanssa. Voi olla niin kuin yksi merkittävin on ollut 500 putki niin kuin näillä tietyillä kuvaajilla varmasti pitkään. Joo. Näistä uusista pitkistä teleobjektiiveista se mun ymmärtääkseen myydyin objektiivi. Se pitää tässä kysyä, miten 328, onko se ollut kuinka suosittu nykypäivänä? En mä tarkkoja tilastoja tietysti siis osaa sanoa, mutta tuntuma on se, että kyllä sekin myy hyvin sitten, että siinä on valovoimaa lisää ja sitten kuitenkin kakkosen extenderin kanssakin vielä toimii kivasti. Kyllä. Niin saa, siitä saa myös tehtyä pidemmän sitten. Niin, kyllä. Kerro tässä uutukaisesta, eli EOS M50. Joo. Että se nyt on, tuntuu, että nämä peilittömät kovasti tulee ja nyt mulla on semmoinen, mitä mä katsoin tuosta speksejä, niin Canon on kovasti nyt kilpailussa mukana. Joo. Muun muassa ton kameran kautta. Joo, kyllä me selkeästi nähdään se tarve sitten saada peilittömäänkin uutta line-upia, ja tämä EOS M50 on nyt uusin tulokas sitten. Ehkä kohderyhmänä kuitenkin niin hintapointissa 729 kittiputkella niin kuitenkin aika maltillisesti hinnoiteltu ja sitten se kuitenkin sisältää niin kuin meidän uusimmat teknologiat, uusin prosessori Digits 8, silmätarkennus esimerkiksi, että saadaan sitten tarkennettua silmää ja myös 4K-video löytyy sitten tästä, mutta ennen kaikkea mitä itse on päässyt kokeilemaan tätä, niin tuntuu niin tosi toimivalta peliltä ja se meidän tarkennusjärjestelmä, se toimii mielettömän hyvin. Joo. Teillä on perinteisesti ollut esimerkiksi näissä peilikameroissa niin erittäin hyvä se tarkennusjärjestelmä. Joo. Niin mä uskon sen, että se on iso pointti myös näihin peilillisiin, kun siirrytty, niin se on tärkeä asia siellä. Joo. Omasta mielestä se on todella tärkeä asia, että mieluummin on niin kuin toimiva tarkennus kuin ei. Ja tässäkin mallissa on sitten jo 3,5 mm plugilla niin se mikkiliitäntä, eli saa päälle myös mikrofonia ja saa vielä sitten paremman äänenlaadun myös sitten tähän näin. Ja se mikä on kiva on toi kääntyvä näyttö. Joo, eli kääntyvällä näytöllä sitten niin saadaan myös sitten selfiet ja en mä tiedä miksei myös niinku tubettajille vai kyllä. Onko se tubettajille sitten. Niin, kun ajattelee, että toi on sen verran kanssa pieni, niin sä pystyt helposti niinku käyttämään sitä. Just näin. Ajattelee ominaisuuksiin näihin, niin toi on edullinen hinta mun mielestä. Just näin. Miten tuossa on niinku esimerkiksi putkivalikoima tällä hetkellä tuolle M-sarjalle? Mä en ole nyt siihen tutustunut niin. Joo. No siellä on tosiaan se kittiobjektiivi on se 15-45, eli Kinon vastaavuudelta 24, onko se 70 tyyliä. Sitten siellä on ultralaaja kulma 11-22. Sitten on itse asiassa me ollaan tuotu 28-millinen makroobjektiivi hiljattain. Siinä on myös erikoisuutena, että siinä on itse objektiivissa on sellainen videovalo. Aha, joo, sen mä olen. Se on myös semmoinen niinku kasuaali makroilu myös, niin saat tuotua sieltä videovalolla pikkasen niin kuin varjostusta siihen kohteeseen, eli saat vähän efektiä aikaiseksi.
Kyllä. Sitten on tämä 22-millinen pannukakku, kaksi valovoimainen, eli tällainen allrounderi, mikä kulkee mukavasti mukana. Sitten on sinne taas telepäähän, siellä on 55-200 näitä, eli omia objektiiveja on paljon. Ja sitten tosiaan niitä on adapterin kanssa, eli tähän saa, meidän peilittömiin järkkäreihin saa tämän EF-adapterin, niin sen kun pistää kiinni, niin sitten sä saat Canonin niin kaikki EF-t ja EFS-sarjan objektiivit kiinni. Niin. Ja se on käytännössä välikappale tuohon noin vaan, eli tarkennukset toimii, virrat kulkee välissä ja silloin sä saat kaikki. Et se toimii ihan kaikki, niin täysin. Kaikki toimii, joo. Juuri näin. No mutta se on, kun ajattelee, Canonilla on niin laaja se putkivalikoima, joo, se EF-sarjassakin, niin se on oikein hyvä lisä toi. Kyllä. Että se ei ainakaan rajoita sitä, että veikkaan, että on aika paljon niitä, kenellä on joku peilillinen, niin ne voi ottaa tämän kakkoskameraksi esimerkiksi. Just näin. Ja sitten käyttää samoja, joo, putkia kummassakin. Just ja onhan toi, niin kuin, jos miettii näihin, niin kuin, näihin isompiin runkoihin, niin on toi niin, kuin niin pieni jo. On. Toi on helppo ottaa mukaan. Kyllä, kyllä. Ja just miettien esimerkiksi tämän tapahtuman kohderyhmää, niin hyvinkin voisi nähdä niin kuin heidän käyttävän sitten kakkoskamerana tätä silloin, kun sä et ole lähdössä just sille kuvausreissulle, niin sellaiset perustilanteet, sitten juhlat ja muut niin menee sitten taas tällä kameralla. Kyllä. Ja eli siinä oli joku 10 kuvaa sekunnissa, eikö ollut? Jatkuvalla tarkennuksella 7,5 kuvaa sekunnissa, lukittuna 10 kuvaa sekunnissa. Itse olen kokeillut jonkun verran, että jopa ihan hämärämmässäkin niin kuin sisätiloissa niin. Toimii jatkuva tarkennus suhteellisen hyvin. Että se on positiivinen piirre. Tullut kyllä pitkän matkaa eteenpäin. Canonilta on tullut ihan uutta tälle salamapuolelle, niin kerro, mäkään en tiedä tuosta. Mä näin vaan eilen sen lyhyesti demo käytössä, niin se oli aika hauska, mutta kerro siitä, että mikä se on juttu. Joo, eli uusin Canonin salamalaite, tämä Speedlight 470 EX AI. Tästä myös sanotaan, että tämä on robottisalama, mutta käytännön tasolla, niin mitä tässä nyt on tuotu sitten perinteiseen käsisalamaan. Täällä on automatiikkaa tuotu paljon lisää. Eli kun sä laitat tähän automaattimoodiin, laitetaan se tuohon kameran päälle, niin se alkaa toimimaan. Ollaan kuvassa. Eli tosiaan täältä painamalla niin se ottaa heijastuksen kuvattavasta kohteesta sekä sitten katosta ja sen jälkeen kääntää sen salaman niin, että saadaan sellainen hyvä bounce flash, eli haetaan sellaista niin kuin hyvää valotusta siihen kohteeseen. Ei tule peurat ajovaloissa tyylisiä kuvia, eli tulee hyvin valottuneita kuvia. Joo. Sitten tämä toimii myös niin, eli kun vaihdetaan sitten pystykuvaukseen, mä painan pohjaan, niin se automaattisesti laittaa sen, kääntää sen salaman myös sinne niin kuin oikeaan paikkaan. Sitten tässä on... Tosta on iso hyöty. Niin on. Justi varsinkin silleen, että kun tilanteet muuttuu, niin sitten jos itsekin kun välikuvaa, niin saat olla koko ajan kääntelemässä sitä salaman päätä. Joo. Niin toihan niin kuin, se tekee vielä noin nopeasti sen. Just näin. Aloittelevalle kuvaajalle tämä on ehkä semmoinen vähän helpompi steppi myös siihen salamakuvaukseen, koska sieltä pitää ottaa huomioon sulinaika ja aukko ja salamateho, niin tämä on niin kuin hyvä sellainen ensiaskel, että sä voit pikkuhiljaa harjoitella sitä kuvaamista. Ja harvalle tulee aina mieleenkään, että tätä voi käyttää sitten niin kuin katon kautta kuvaamiseen, eli saadaan sitä valotusta nätiksi. Sitten täällä on vielä semiautomaattitila, eli S, jossa sä voit itse sitten niin kuin esimerkiksi kääntää sen tuohon sivuun, painaa täältä, niin se jättää nyt näin, ja sitten otetaan kuva. Ja sama kun, tai tehdään näin päin, niin nyt se kääntää sen kuvan.
taas sen salama, eli se jää muistiin se, mihin sä oot kääntänyt sen kerran, ja sitten kun sä otat siitä mallista niitä kuvia, niin saat hyvin onnistuneita kuvia. Sanotaan se, että tuntuu, että salamapuolelle ei ole niinku pitkään aikaan tullut mitään varsinaisuutta, niin tää nyt on oikeasti jotain uutta. Kyllä, kyllä. Mitä tuolla on niinku hinta suurin piirtein? Se on 529 on toi meidän Canonin suositushinta. Joo. Eli sanotaan niinku normaali näitä ammattisalamahintoja, ettei se sen kovempi ole kuin vertaa niinku vastaavia. Just näin. Suurin osa Canonin rungoista, jotka on 2014 tai uudempia, niin toimii tämän kanssa. Joo. Ihan aloittelijarungot, sen mä tiedän, että ei toimi, mutta käytännössä sitten niinku just 200D-tasoset ja siitä ylöspäin, niin toimii. Niin. Joo. Kyllä. Kyllä. No mutta toi oli mielenkiintoinen. Kiitoksia. Joo. Kiitos. Työmiloa.